Ensimmäinen yö vietetty Latvian synkissä susimetsissä. Nyt on kenttäemäntä kahvinkeitossa. Kahvi on tässä joo tulossa kohta puolin ehkä. Katsotaan nyt mihin. Joo, täällä on vähän... Vaikuttaa sen verran sisäsiitto sieltä paikalta, että... Käytiin vähän kurkkimassa tällaista tiilitehdasta. Trikanilla on ongelma. Sen paarmannot on isommat kuin sen kivekset. Sormi pimpistä. Laita se sormi pimpistä sen viereen, niin nähdään vähän tuota mittakaavaa. Saattaa olla tollanen piikki. Mennäänkö me käymään piespelessä? Pitäisi siellä käydä. Hei ystävät ja vihamiehet, tervetuloa Riikaan! Täällä riijataan vaan. Tässä näemme tätä Riian kaunista rantaa. Täällä on ihan... Tuolla on tällainen pieni hiekkarantakin. Tai mikä pieni se on. Luokkaan paperitehtaalle Jurmolaan. Ja täällä näyttäisi olevan jonkin verran munapiluja. Mennään käymään sisällä. Mennään. Luonto auttaa. Haastavaa tällä kertaa, kun portaat päättyy 3 ilmaa. Ehkä silti kuoli. Tämä vaikuttaa aika hazardousilta. Mä ainakin halusin mennä tuonne ihan ylimpään kerrokseen näitä pitkin. Onko siellä mitään? Sitten näytä vielä käymään katsoa pääseekö tänne katolle. Ihan luottavaisin mieli oo, mitä voisi olla. Tää on seinäkin murtunut, niin mitä tää muuten kestää tää paikka? Kirkilijä energian piiput. Huhhuh. Tässä on tuuri. Mennäänkö käymään laboratoriossa? No niin, luottaa riskejä. Aktiivisen ydinkärjen. Mannerten väliseen lentään tänne tuli ja tästä katosi läpi ja siinä se on. Kaikki mitä ei ole purettu pois on just tää radioaktiivinen ydinkärki. Ihmislinko, yrjöhyrrä. Äänestä päätelmeitä tällä hetkellä seurataan.
mitään. On tää Riika sitten tosi kaunis kaupunki. Tää siin matkaa. Ja lähdettiin kyyneltehtaalle. Mentiin jonnekin maanalaiseen tunneliin ja juostiin karkuun mörköjä. Möröt jahtas. Perkele. Oikein niinku kuoltiin saatana. Sitten me vaan käytiin pissalla ja tultiin takaisin tänne autolle ja katsottiin, että jaha, että ei meillä enää autoa vai mikä. Sehän oli virtalukossa. Tää on muuten tosi tarina. Näin siinä ihan oikein. Okei, ne autoavaimet oikeesti, mut se mörkö. Mörkö. Menemme katsomaan itsellemme uutta asuntoa. Hotelli Helvetistä. Meille kakkaa. Mut jos et sä kohta lakkaa, niin sitten meidän on pakko sut tappaa. Mä nyt tulin esittelemään tänne teille tätä asuntoa, että jos sä haluisit ostaa. Tässä on tällainen kiva aula. Täällä on hyvä taidetta täällä seinillä. Aivan, aivan. Tää on tosi jännä, mitä arkkitehti ajatteli tästä. Okei. Mennään ylös. Mennään ylös. Lähtö voi tulla nopeasti, jos... Tässä on kiireä ylhäällä. Jos vaikka on myöhässä jostain, niin pääsee ihan kivasti kulkemaan. Chatsäpi, nyt lähti ystävä. Niin, et mieluummin ottaa noita toisen puolen asuntoja. Niin, siinä on aina suurta näköalaa ja... Joo. Tuommoista. Mut jatketaan tuonne ylöspäin, vaan haluatte kurkkiin täältä jotain? Näin, mun puolesta me voidaan kyllä tutustua. Nyt tää meidän lippulaivakerros. Täällä voi niinku tiedä, että tehdä ihan mitä vaan. Meillä on kyllä vielä ihan sinut tuon hissin kanssa. Joo, kyllä siinä tuossa, kun kerran kun kokeilee, niin ei sitä enää huomaakaan. Ihan vitu hieno. Wow. Apua. Porukaa vaaraa. Tullaan nytten tänne Latvian Reikä seinässä -ohjelmaan. Tämähän on siis ohjelma, joka alun perin Japanista lähtöisin, mutta tällä kertaa se on levinnyt myös Latviaan. Tässä on ensimmäinen osannostajamme. Jee! Jarmo Pentti, Penttimies Jorman ääne. Aivan. No niin, Penttimies Jorma. Pääsettekö nyt tuosta reiästä läpi? Pääsen. Täällä ei ole kuolema niin lähellä kuin tuolla toisessa kerroksessa.